Tuolta mulle tänään jo. Homo. Pelattiin CS. Tuo on minun mies. Meni hyvin muuten peliin. Nyt 7 häviö. 1 voit. Issu Mika ränkkä CS. Globaali. Joo, Sieltä tulee. Ei. Sieltä kun kätkä. Sieltä mikä tulee. Sieltä tulee vittu. Mika myy sitä piriä! Sieltä vittu tulee vaan. Olen siinä striimiin. Tästä numeroista muuta. Ei mitään hyvä. Mitä vittua? Siinä on kaikki, mistä mulla on tullut niitä viestejä. Kun sulla on mikki mutella. Olkaa hiljaa. Siellä on, mitä on tullut ja... Onko tuo puhe nyt on? Siis, joo, anteeksi. Sori. Vittu sillä on mikki huonosti, ei kuule mitään. Mika maksa ne velat! Nyt se koitti just laittaa kovemmalla. Ei vittu. Ette voi chillisti missään. Vähän se runaiskappeen kääntelee. Alhaalle. Ettei akkutilokkaa vaan oluessa. XPV. 10 bisseen tääkis muutenkin. Paljonpa Suomi tähän puhuttu. En tehnyt sitä rikosilmoitusta. No et. Ui. Hiljaa. Ja kyllähän sitä se sun poikas vituttaa ja totta kai he mua vituttaa silloin. Ei meitä vitonen vituttanut, se on niin pikku rahaa. No niin, mutta kun nyt mä puhun 300. No niin on höpö. Siis poliisi, jumalauta, te ette auta mua yhtään asiassa. Autetaan, mä sanoin sulle, että tuut tekemään lähdössä rikosilmoitus. Jos katsot aiheelliseksi, älä kuuntele tota paskaa, kuuluu, pistä kaikki kiinni. Ja sitten katsotaan asiaa eteenpäin. Onko siellä todellista rikosta tapahtunut? No jos ylilautasella tietää mun puhelinnumeron, niin soittelee mulle koko ajan. Ylijumala on tuolla ylhäällä. Eikö ylilauta? Siis teidän poliisi Foppa seuraa sitä, että sä et tiedä mikä ylilauta. Foppa, me ollaan. Foppa seuraa, me ollaan nousu. Sanotaan, että niinku tässä on semmosia ihmisiä, jotka asuu tuossa Huhtasuolla. Ja ne tulee vittu ampumaan, ja sä sanot mulle, että mä tuun tekemään rikos... Ne mitään ampumaan sua. Sä tietää Huhtasuolla Pupuhuon aluetta. Niin, sä tietää maineen. Mut jos joku otat sä se vastuun... Kattokaa Twitch-chatti, vittu, että on rikki. Mika! Kun tulee häiriköimään, niin Ei se kuole. No voi vittu. todella. Jos joku tulee häiriköimään. Niin, pistä ovet kiinni. Niin tuolta kuin tuolta. Se on kiinni. Jos sua uhkaillaan, joku tulee tänne kopistelemaan ja soittelee puhelimella. Toi on sanonut, jos joku tulee tänne näin vittu, jääkö se tulisi pistoista suoraan päähän. Näin, ymmärrän. Eneppäliseisesti. 3-6-0 kuiksi kommentti. Sä saat apua. Mutta mitä se tulee liian myöhässä? Ei se tule. Liian. Se on yhteisten oikeesti. Aika paljon elämää. Vittu mikä se on putkassa kohta vittu. Yhden tippuu polvilla No kämmin. Ei, no. Siis on olemassa vittu tyhmiä ihmisiä, koko saatana pelissä. 318 kahtoja. Ne vaan tulee ja tekee sen. Niin. Ihmisillä... Yhtäkky Foppa. Tommoset pelit rupee sekoittaa, kun pelaa näitä liikaa. No, se ei oo mun ongelma. Tätä yhtä Foppaa kiinnostaa. No, mutta niin. Voi. Tuu se multa ees mikkiin. Se on mukavasti pelaa peliä. No, Kato kun hymyilyttää. Noniin. ei siinä Se pelaa mitään. peliä, kun sä ajaa tuolla liikenteessä. Sitten yhtäkkiä herää, että Jumala on tähän. Koska ääni vaikka. Puhut Hän luuli GTAsta. olevassa pelissä. Elikkä puhut GTAsta. Jotenkin ymmärsin toi joo. Joo. Klau on sinä hiljaa. Mut kiitos avusta. Klau pää Ei kiinni. mitään. No, käsi. Sano nyt moi ja sitten olen päivää. 300 kahtoja, niin... Nyt katsotaan poliisia. Terve! Tää on ihan oikeesti... Katsotaan tulee raudat vittu ranteeseen. Ihan vittu pahasti. Ja ylilauta on saanut mun puhelinnumero. Niin kuin mä sanoin, että mua... Jätkä. Sit mulle tulee tämmösiä viestejä. Ja siis
302 katsoa nyt Säilytä teille. viestintä niin tänne rikosilmoitukseen ja Tässä kukaan chatti teille. tee se. Okei, no mä teen sen. Jos susta tuntuu se siltä, että sä oot tarpeellinen. Siis sä oot jotenkin ihan vitun hyvä, ei sä hymyilet koko ajan. Mitäs tässä ei itsekään voi? No yksi Ei mitään. Noniin. Mut tuutko käymään kameraan? Tuutko käymään kameraan? Älkää pidättekö. Jätkät! Vittu. Jätkät hei. Siinä lähtee. Ei kättele mikään. Ei paljon kusettanut vittu. Mika Boy teki rekordit. Oli toi pari milliverttiä. Mika Boy teki rekordit, uskokaa jo. Ennätysvievä. Oli toi pari milliverttiä. Häh? 400 kappaa. Oli toi pari milliverttiä. Ei kun vittu myy en kestä. Ei kun vittu nyt saa. Mustamies, eikö sä uskonut? Suomen poliisi striimissä, ei jumalauta. Siis eikö te oikeesti uskonut?